Hei, minä olen Nella. Joka päivä 1 minuutti tekoälyä, tärkeimmät uutuudet ja hyödyllisimmät työkalut. Tänään 3 juttua, jotka kannattaa oikeasti kokeilla heti. Ensiksi. OpenAI avaa GPT 5.6 malliperheen. Sol on se tehokkain vaihtoehto. Terra ja Luna ovat kevyemmät ja edullisemmat. Tee näin. Anna sama tehtävä 2 mallille ja vertaa kumpi on sinulle parempi. Toiseksi. ChatGPT Voice päivittyy GPT-liveen. Se voi kuunnella ja puhua samanaikaisesti. Voit keskeyttää, tarkentaa ja jatkaa, ja se tuntuu yllättävän luonnolliselta. Kolmanneksi. Grok 4.5 on nyt saatavilla kursorissa. Uusi koodimalli, jota voit testata suoraan editorissa. Kokeile vaikka, korjaa tämä bugi ja katso miten se etenee. Yhteinen idea on selvä. AI tulee lähemmäs arkea ja vaihtoehtoja on enemmän kuin koskaan. Testaa rauhassa ja pidä paras työkalu käytössä. Minä olen Nella